Opetan toi jätkä. Lul toi jätkällä ei oo mitään armori päällä täältä. Ciao meikäläinen, ja tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Me ollaan tosiaan Mineplexissä yksin. Mappi on tällä kertaa Shatter Kingdom Kitchen Beastmaster, ja me lähdetään tänne päin etsien parempaa tulevaisuutta. Pieni friisastus. Anteeksi siitä, mä en voi sille mitään. Mut joo. Meillä ei ole semmoista kittiä, joka nyt on kovin OP. Mut me pelataan Teamodes taas. Niin kuin edellisessäkin videossa. Joten aika nise. Koska me pärjään täällä hyvin. Mulla ei mitään ongelmaa täällä rekordaessa. Mulla ei enemmän soolossa ongelmia. Mut joo. Mä onnistun eilenkin ekalla yrityksellä. Hetken, siellä on mitä parempi ase meille. Nise. Nise. Siellä on toinen. Sieltä tuli housu. Nice. Nyt meillä on housua, kovia, soppa ja hyvää ase ja koirulia ja lisää ruokaa. Paitsi meillä ei ole ruokaa, paljon kakkaakaan. Me tarvitaan itse asiassa aika lailla pelkästään ruokaa ja vähän armoria. Mä en näkee tällä levuillakaan yhtään mitään. Siellä on itse asiassa totansa. Sieltä ei tule mitään. Okei. Okay. Sad. Siellä ei oo mitään, siellä ei oo mitään. Käydä chiikaa vaikka tää talo täältä. Täältä mä yleensä löydän tavaraa. Ja tällä tavalla, tälleen. Olisiko siellä chestiä? Siellä on chestiä itse asiassa. Mä en edes nähnyt oliks siellä chestiä, mä vaan avasin sen. Meillä on... Tuolla näkyy neintäkin. Miss Teams maa? Okei. Okay. Täällä on Diamond-tiimiläinen. Mitä? Komboa! Good fight. Ja sieltä tulee sen tiimiläinen. Au! Komboa siihenkin vähän. Good fight! Joo. Me ei voida tehdä arvoit itse asiassa. Nice. Olet hyvä pelaa. Tai ihan... No, okei, okay, mä voin sanoa, mä en oo hyvä pelaa. Jaa. Mut joo, mä voin sanoa, että mä en oo oikeesti edes hyvä. Mä oon ihan järkyttävän huono PvP:ssä. Toi oli tuuria, että mä löysin ongen ja että mulla on Beastmaster. Oikeesti, toi oli pelkkää tuuria, että mä rektasin noin kaksi. Siinä ei ole mitään toitoa. Joo. Me ollaan näköjään ametustiimissä Burg for Life. Burge for Life. Mikä on Burge? Tässä joku Bravlas jossain. Mä tunsin sen muualta päässä. No, anyway. Annetaan Bravlaille ihan huoleen. Tohon. Lol. Tää on niinku ihan sairaan huono paikka Supplitropille. Varsinkin jos on huonoa kamaa. Ja tota... Ei ole edes mitään. Hyvää muuta kantavaraa. Mitä? Juu. Sitten kautta F. Siellä on peruste onnellinen pelaaja. Mr. Kisu PvP. Sieltä vähän siellä on F-ään. No, mitä hienoa etsimisiä PvP. Jep. Joo. Siinä itse asiassa... Tos on Anvil. Mitä se tuolla katolla tekee?
Mitä sä teet siellä katolla? Mitä olet katolla sinähä? Okei, sieltä tulee supplydrop. Tässä ei näy ainakaan missään ketään. Sieltä ei näy tuleva. Tässä on itseasiassa pelaaja. Joo, sekin levisi takaa, et sieltä. Meillä on ihan pirusti aeroneita. Good fights. Joo, oiskohan millään logiikalla tää crafting table, mikä mä näin täällä, niin vielä mahdollista ottaa. Koska tämän käyttää, koska me voisin taisi tehdä iron miekkä ja siihen sharpia, joka olisi aika pirun OP. Se olisi aika nice. Mut joo. Sieltä itse meille saatiin koppaskin. Nice. Joo, siellä on iron miekka meillä nyt. Nyt tyhjentää inventori tänne, ettei kukaan saa näitä. Sitten me ei pudota. Toimitetaan. Nyt me ei oteta. Sitten kompassi tuohon ja katsotaan missä lähin. 73 blokkia. Me törmätään tähän samalla. Okei, sille ei mitään kamaa, joten me ei edes käydä fighttaa sitä. Mieluummin tehdään iron miekka varmuuden vuoksi. Mitäs? Meidän tiimiläinen on vielä elossa. Miten? Ei. Mä en halua reilua. Koska mä en halua kuhalla. En halua kuolla. Sharpi. Nise. Oho. Ja mä oon ihan pirun hidas kirjoittaakin. Mä en pirun huono kaikessa. Okei. Onks tää tän tiimi? Okei. Moikka. Moikka. Nyt me tehdään jotain lämpöä. Lol. Povataan niitä tästä. Povataan toi jätkä. Lol, toi jätkällä ei oo mitään armoria päällä tää jätkä. Mä saan se alas. Lol. Oho. Mites se nyt tolle? Katsotaan, ettei se tussat. Oho. Mitä tapahtuu? Lakaa. Eikö ei lakakaan. Eikö jotain? Mene sinne rajoihin. Mene sinne rajoihin. Ah, miten se muuhun osuu sieltä? Häh? Noni, keke. Me saatiin sit 2 ja 1 helposta alas. Ne lähti. Ja sit viimeinen henkilö 84 blokin päässä. Joo. 10 sekkaiden jämmä. Se on 95 blokin päässä lähijätkä. Mun tiimiläinen on elossa, joten tää on aika rekti. Mä en kyllä tiedä. Kautta stats burge. Ah, siellä ei mitään kamaa. Ja tää on just sen rotten press sieltä. Mitä tää droppii tää FPS? Kelkä. Miksi mä näen mut? Se on tuolla. Miten sä pääsit sinne? Lol. No mut joo. GG. Kiitos kanssa, että tän videon. Heittäkää peukku ylöspäin, jos piditte. Me nähdään tulevaisuudessa, joten siinä asti se olisi. Ciao. Oho. Rip Carl the Creeper.